on nyt sitten sellainen niin kuin ruokintapaikka ollut. Ja sitten tähän tuodaan sitten aina jotakin semmoista, joko kalan päitä tai semmoisia. Tämä on niin kuin uhrikivi sillä suhteessa, että niin kuin se kalatuuri tai mettätuuri, että se sillä parantuu, kun tuopii tähän jotakin. Just. Se oli siitä aikaa silloin. Niin oli, ennen aikaa. Se on hyvä, ne on sen selvittänyt. Niin, tai kukaan, no paikalliset muistaa sen, taikka tietää, perimme tieto. Niin on, joo. Niin. Tämä on varmaan jääkauden aikaan tullut. Niin, ja sä oot kuitenkin sitten Jouni käynyt sitten lapsenakin jo tässä. Ja olen käynyt isän kanssa. Soutamalla tultu tähän rantaan ja käyty tähän. Ja sitten jotain tähän jätetty sitten. Joo. Joko lihaa tai kallaa tai jotain semmoista. En mä muistanut kotoa ottaa mukaan, piti ottaa. En muistanut taas. Ei kyllä ole mullakaan nyt.